Ja tervetuloa Rosvokseen, tänään meillä maksu testissä HK on hampurilainen, tämän näköinen paketti. Takana lukee naudanliha hampurilainen, korppujauhoa, pehmejauhoa, vehnämallisjauhoa, vehnäkluteeni, sinapin siementä, keltuaisjauhetta ja cheddar juusto. Runsas protein. Valmistus mikroaalto uunissa kuumennetaan 750 wattia, poista pussia ja kuumenna täydellä teholla noin 1 minuutti. Semmoset lätinät sieltä, eikä ruveta katsomaan, että mitä täältä paketista oikein paljastaa. Semmonen sieltä tullut tupsahti, eikö heitä mikro. No niin, ja siinäpä se meillä on. Butcher's Burger, en osaa lausua. Tiedetään. Heitetään vähän tänne väliin barbecue majoneeseen, mikä tuli mukana. Siinäpä se nyt olisi täysin valmiina. Eiköhän nyt sitten testata, miltä maistuu Butcher's Burger. Eiköhän maistaa sitten, että miltä se maistuu. Oho, nyt on aika hyvän makunen toi pihvi. Ja tää barbecue kastikekin on aika jees. Sekä myös tää sämpylä on aika jees. Nyt on oikeesti aika hyvä. Nyt on muuten paksua burgeria välissä ja on kyllä aika täyttävää settiä. Siis ihan näillä tämmöisillä peruslisukkeilla, mitä tuli tuolla mukana, niin aivan jäätävän hyvää. Siis todella paksu pihvi. Mä en yleensä tykkää hirveän paksuista pihveistä, mutta tää oli nyt niin hyvän makuinen pihvi, että sietäs ollakin tämmönen paksu. Nyt oli valittu oikein tämä pihvi. Tää on kyllä herkkua. Herkkuja herkkua. Siinä meni burgeri. Täytyy kyllä sanoa, että aivan törkeä hyvää burgeria. HK burgeri. Nyt täytyy tälle kyllä antaa heittämällä peukkua. Todella hyvä oli tämä burgeri. Semmonen pikainen makutesti tällä kertaa. Voin suositella, arvosnaksi voisin antaa jopa 4/5. Törkeä hyvää burgeria. Suosittelen ehdottomasti kokeilemaan. Eikä tästä muuta ihmeempää. Ruotsi voit lopettelee näihin kuvia. Näihin tunne! Ja tervetuloa Ruotsvoksiin. Ja tänään meillä lopputestissä Butcher's Burger. Hashtag, tää on paskaa. Pihvi, 100% suomalaista paskaa. Eli lihaa, tämän näköinen paketti. Täältä sisältä näyttää tosi oudon väriseltä, ei olekaan mun juttu. Mä tiedän, että on pahaa, mut pakko varmaan maistaa. Kuumennetaan mikroaalto uunissa 750 wattia. Poista pussi ja kuumenna täydellä teholla 1 minuutti. Hashtag ei puoli minuuttia. Semmosta lähtien tällä kertaa. Eikä ruveta hommiin. Katsotaan mitä täältä paketista oikein paljastuu. Otetaan burgeri. Sitten ei muuta kuin mikroa, 1 minuutti. No niin, siinäpä sitä meillä on. Butcher's Burgeria. Mä tykkään kaikista erilaista, kuten esimerkiksi vetää rajan muurin Meksikon välille. Sitten väliin pitää täväyttää meikäläisen lempimajoneesia, eli harpekoimajoneesia. Ei muuta kuin ääntä kohti, sano Osama Bin Laden, vai mikä se oli. Herran Jumala, ensimmäisen haukun jälkeen pakko sanoa, että on heittämällä meikäläisen suosikki. Hashtag paras burger, Butcher's Burger. Aivan helvet hyvää, ei maha mitään. Tää on selkeä hyvää, mä rakastan tätä. Vois mennä naimisiin. Jumala, mä tiedän mikä voittaa sun taidot. Se on tää burgeri. Hashtag Jesus is God. Tämmöstä pakutista tällä kertaa. Erittäin hyvää burgeria. Suosittelen jokaiselle naperalle kotona. Sekä vaimoille että lapsille. Ruotsuvaksi kiittelee ja kuittelee näihin kuvia. Näihin tunne. Katson kohti nousevan aurinkoon. Sieni pilvien kauniiseen rihmastoon. Psykedeellisesti vaikuttaa ilmastoon. Tää vapauden tunne lämmittää ihoa.